Mitä sä teet? Lauloin sille. Mun faija lauloi tota aina mulle, kun mä olin pieni. Oletko se joskus ollut vähän enemmän kuvioissa? Joo. Nykyään harvemmin. Näen se ehkä kerran vuodesta jotain. Se asuu Jämsässä. No, ihan sama. Missä sun faija on? No, eipä ole näkynyt. Ollenkaan. Hirveet. Jos on niin säälittävää, että se jättää mut saman tien, kun se on pistänyt sit paksuksi, niin vittu pysykööt sit pois. Mitä helvettiä? Alien. Se on kantapää. Näyttää sairaalta. No kiitti. No, mä meinasin niinku, että se on jotenkin vaan niin ufo, miten sun sisälle vaan ilmestyy jotain. Sulla on kantapäät ja varpaat ja kaikki. Ja kynnet. Vähän kuin pentuna ajattelee jotain avaruutta. Sitä, että se on ääretön. Tuntuu vaan siltä, että niinku alkois putoa jotenkin sisäänpäin. Mut syöhän sanoi, että ei kannata ajatella mitään avaruutta ja tommosta. Tuut vaan hulluksi. Noniin, ajattelin nyt. Avaruutta. Lenni. Haluatko olla niinku munkaan? Tai silleen oikeesti? Totta kai mä haluan oikeesti. Mä rakastan sua. Missä vitussa se mun valkoinen paita? No vyöstetään. Ja hei, tänään pitää hakea se pintasänky. Ei vittu! Perse on ihan valtava. Mä oon joku lyllertävä norsu. No ei se mua haittaa. Älä lässytä mulle. Mä en tarvii mitään erityiskohtelua, vaikka mä oon raskaana. No en mä lässytä, mut Niin, just tota mä tarkoitan. Mä en tarvii mitään yleisöä. Voit sä lähteä nyt? Moikka! Helvetti, kun noi penskat huutaa. Mä saanut taaskaan nukuttua. Mä edes omassa kodissa saa olla rauhassa.